Pienoismallien tekeminen vaatii tarkkaa silmää, pitkää pinnaa ja luomisen vimmaa, varsinkin jos tekee itse kaiken alusta loppuun. Ja yleensä mitä tarkempi ja pienempi työ, sitä antoisampaa se on tekijälleen. Seuraavat pienoismallit eli virallisemmin sanottuna dioramat kuvaavat autenttisia sotatapahtumia toisesta maailmansodasta. Tämä kuvaa sitä talvisodan ajalta, kun Raatteentiellä oli tämä mottitaistelu ja siellä on sitten otettu venäläisiä sotavankeja, jota sitten suomalaiset sotilaat kuljettaa tuonne omalle puolelle. Idea sitten, että mistä tämä tilanne on tästä saa niin kuin alkunsa, niin sehän tulee tuolta kirjallisuudesta. On nähnyt kuvia ja sitten rupeaa miettimään, että miten tämmöiselle pienelle alueelle saa sen ydinidean, vaikka niin kuin tässä tämä Raatteentien mottitaistelut. Ruvennut miettimään, että kuinka monta, mitä siellä pitää näkyä, tykkejä, ruumiita, sotilaita, autoa. Sitten se mielikuvituksessa syntyy tällainen idea, että mitä minä tämmöiselle yhdelle pienelle alueelle asetan nähtäväksi. Nämä on aina joku autenttinen tapahtuma ja tietenkin näissä pitää hyvin pitää siitä huoli, että se kalusto on nimenomaan sitä, mikä kuuluu siihen vuosikymmeneen tai siihen vuoteen. Ei voi esimerkiksi panna jotain 50-luvun autoa tänne 40-luvun tapahtumaan, että siinä pitää tehdä ensin pohjatyötä aika pitkällä, lukea tuota kirjallisuutta, että kaikki menee, että se on oikeasti tapahtunut. Sitähän aloitti silloin aikoinaan niin näitä tehdaspaketteja valmiita, jossa on muoviosia, ne liimataan yhteen ja sitten se maalataan. Ja se on aika simppeli homma, mutta sitten ajan myötä, kun oli muutaman vuoden tehnyt näitä, niin halusi lisää haasteita ja piti ruveta sitten itse kehittelemään jopa semmoisia, niin kuin täällä vaikka nämä kuorma-autot tai näitä sotilaita, joita ei sitten löydä mistään valmiina tehtynä. Ne pitää lähteä ihan nollilta. Niin kuin tämä tykki tässä, siitä ei löydy mistään kaupasta valmiina mitään sarjaa, eli siinä kaikki renkaat, tykin putket, lavetit ja kaikki on tehty monesta eri materiaalista. Siellä on liimaa, liimasta tehty muotilla, sitten on puuta, muovia, metallia. Aina mikä materiaali mihinkäkin kohteeseen on parhaiten soveltunut. Tämä pikkutarkkuus tässä, siinä varmasti piilee tämän harrastuksen tai tämän työn tuloksen viehättävyys, että sitä kun etenee tuo harrastus, niin haluaa vain haasteita, että ei tunnu mielihyvää sen jälkeen, kun tekee jonkun helpon kohteen. Tuokin oli niin haastava projekti, että pelkästään tuon konepistoolin, niin sanoa, että kun viikonloput teki niitä, niin semmoinen 5 viikonloppua, eli jotain 10 päivää ja jos 10 tuntia päivässä semmoinen 100 tuntia saattaa mennä yhden konepistoolin tekemiseen ja se on vain yksi osa tuosta pienoismallista. Siinä on metalliosia, muovia ja mä sanon, että ei varmasti sinne asti näy, mutta siellä on liipasin tehty tuommoisesta 0,5 millin rautalangasta, joka on noin 1,5 milliä pitkä. Se on taottu littanaksi ja väännetty kaarelle, että jos todella lähelle pääsee näkemään, niin siellä on ihan aidon näköinen liipasi. Mitä pienemmän ja haastavamman kohteen saa tehtyä, niin sitä paremmalta se tuntuu sitten. Todella taidokasta työtä.